pelottomat sankarimme, Pakki, Oka ja Ana, apunaan uusi ystävänsä pikku Kumba, ovat viimein hankalien ja vaarallisten etsintöjen jälkeen lopulta löytäneet turvallisen paikan, johon kimarat voivat rakentaa uuden kylänsä. Taivallettuaan pitkän matkan halki viidakon, he ovat nyt kiireisiä rakennuspuuhissaan. Enemmän oikealle. Ylöspäin. Siinä. Voi ei. On kai aloitetaan alusta. Kiitti vaan Oonake. Mitenkäs täällä värjätään? Tämä väri ei ole vielä oikea. Ja Oka, kuule, sinähän tuhrit joka paikan. Ei oo tosi. Ei ole mussa maalia. Ja Pakki, sinä pistät maalia liikaa joka paikkaan. Miten olisi, jos auttaisitko vaan puhuis? Asiantuntijaneuvot on paras apu, mitä toivoa voitte. Asiantuntija, no tule tänne sitten ja anna pari hyvää neuvoa. Okei, siirrän vain ensin toista jalkaa. Kuka? Hölmö on mennyt maalaamaan lattiaan. Minä? Pidätkö siitä? Eikä se olekin tosi hieno? Auttaa minut pois tästä! Joo. Joo. Anteeksi. Oka, kiitos avusta. Miten horisee, pojat? Ihan hyvin, Kumba. Ana, kuinka sä oot noin punainen? No katsos, kun nuo meinasit, että mä voisin hyvin olla talon värinen. Taitaa olla tauon paikka. Mennään uimaan. Sopii mulle. Hei, edes minä! Liikkumatta. Kummastele, mihin nuo herkulliset hedelmät ovat kadonneet. Kuule, pomo. Ollaan tuhlattu jo 5 päivää etsinnöissä. Musta olisi aika jo lopettaa. Ketä ompe ja salda. Mikäs tää on? Hae! Mä sulle näytän! Minäkin kuin! Nopeammin! Nopeammin! Joo. Hei pomo, näetkö sinä nuo kimarat tuolla? Niissä Oka. Jam. Näyttää tosi maukkaalta. Seurataan niitä ja lavataan ne tosta noin vaan heti yllättävällä. Ana tulee! Sinulla on kieroutunut huumorintaju. Katsokaa mitä löysin. Oi, minun veljeni. Sinun veljesi? En ole kertonutkaan, että sinulla on veli, Kumba. Kyllä minulla on. Eikä me olla samaa heimoa. Mitä tarkoitat, Kumba? Kyllähän kerrot, että isäsi oli sama päällikkö. Ei. Äiti ja isä olivat tutkimusmatkailijoita ja matkustivat ympäri maailmaa. Etsien muinaisjäänteitä. Veljeni ja minä olimme usein heidän mukanaan. Se oli hauska aika. Anna se tänne.
Sinä kuitenkin rikot sen. En tahdo, tää on minun nukkeni. Anna se tänne. Ota pois, jos luulet saavasi. Hei, hei! Hei! Tule takaisin, ole kiltti. Kuinka monta kertaa minun on sanottava teille, että patsaitten kanssa ei leikitä? En mä leikkinyt pois sen, koska se olisi voinut vilustua. Kumba se oli hurmaava tarina. Ei hän vielä lopettanut. Jatka, ole kiltti. Niin kuin sanoin, me matkustelimme yhdessä ympäri maailmaa. Okei, kun olen laskenut 3, käymme kippuun. Ymmärsitkö? Jep, Pomo. Valmiina? 3. Olimme hyvin onnellisia. Minun aurinkovoiteeni kuka sen kanssa leikkii? Älä keskeytä. Älä hänestä välitä, jatka vaan. Eräänä päivänä olimme soutuvenellä menossa alas suurta jokea pitkin. Virtahepoisukki, Anna minun katsoa. anna se takaisin. Ihan kohta. Eska Luukas otti multa kiikarin pois. Voi sentään. Katso tuonne, isä. Tuolla noin. No, katsotaanpa. Tosiaan. Se on kaunis. Mennäänpäs vähän vilkaisemaan. Olimme soutaneet jonkin matkaa luolassa. Kunnes yhtäkkiä Pitäkää kiinni, edessä on voimakas virta. Hypätkää pois, lapset, nopeasti! se oli kauheaa. Entä sitten kumpa, mitä sitten tapahtui? Lukas ja minä onnistumme pääsemään pois luolasta. Silloin oli jo pimeä ja satoi. No niin, meidän on paras asettua tänne. Minä teen nuot. Vietimme yön siellä. Emme voineet nukkua. Ajattelimme vain isää ja äitiä. Kuule, minä lähden etsimään isää ja äitiä. Olen varma, että heidän on täytynyt kulkeutua takaisin joelle. Tapahtuipa mitä tahansa. Älä lähde täältä. Onko selvä? Hyvä. Noin sanoo, urhea tyttö. Lukas, En viivy kauan. rakastan sinua paljon. Niin minäkin rakastan sinua. Palaan pian. Odotin liikahtamatta koko päivän. Sitten illalla. Älä pelätä. Syödä tästä, hei. Hyvä ruoka. Me ollaan sama heimo. Mitä sinä huoli? Me sanota sinä pikkukumpaa. Ja samait pitivät minusta huolen. Luulin, että veljeni oli kuollut. Nyt näyttää siltä, että hän on elossa. Nyt meidän täytyy heti lähteä etsimään häntä. Aivan. Joka Iika, vene on valmiina. Ja minulla on terävät piikit. No sitten, mitä me odotamme?
Käynnistä moottori. Kampuran kimarat, olemme valmiita iskemään erikoismoottoritorpeena veneelläni. Antaa valaa. Jaava jaa. Jaava jaa. Nyt me napataan. Nyt napataan. Liikata, anna meille toppeli, nopeasti! Näin näkyy ja taidan olla ylirasittunut. Oho ja. Hei, Anna, herätys! Mikä hätänä? Ollaanko jo perillä? Ojaa vene rantaan nopeasti, Anna! Pitäkää kiinni! Ai! Se on pyörre! Odottakas. Hyvin tehty, Pakki. Joskus sinä olet ihan terävä, minä kun hiukan autan. Pumba, pystytkö tunnistamaan mitä tässä kohdin jokea? Kyllä, rauniot. Tuolla me veljeni kanssa vietimme yön. Hyvä ripaus onnea mukana. No, mennään katsomaan. Jää. Siinä ne tulee. Kaikki on täsmälleen niin kuin silloinkin. Todellako? Mutta katsoa mikä tuolla maassa on. Isän hattu. Ehkä veljeni löysi heidät. Paljon mahdollista. Nyt ei muuta kuin otetaan selvää, mihin he täältä menivät. Miksi sinä nyt itke? Paskalin Anne. Saat minutkin itkemään. Mennään luolaan, ehkä löydämme jonkin vinkin siitä, mihin he lähtivät. Siinä ne kimarat tulevat, ole nyt valmiina. Tiedät mitä tehdä, kun ne ovat alapuolellasi. Heität häkin niitä päälle. Ei! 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 Mikä kumma paikka tämä on?
Olemme hirviöiden piirittämiä. Älä hermostu, mä hoidan ne. No, siitä saivat, ne lyötiin ne hirviöt. Arvaa mitä, Ana. En usko, että ne olivat hirviöitä, vaan harmittomia lepakoita. Vai harmittomia? Katso, mitä ne tekivät hatulleni. Kas tässä, Ana, johda joukkoa. Kumpa mene sinä edellä, kun tunnet tien? Ei sanottakaan. No mitä nyt? Näyttää siltä, että olemme eksyksissä. En olekaan aiemmin eksynyt luolassa. No ei se haittaa. Olen tottunut olemaan eksyksissä. Katsotaan, saisimmeko tänne lisää valoa. Oka, mikä se on, joka palaa kädessäsi? Kynttilä. Luulen, että se ei ole kynttilä. Apua! Lähdetään pois täältä. Yllätys. Säkin rontti, pelastutit minut kuoliaaksi. Ei ole reilua. Pomolla käy aina säkä. Nytkin hän päätyi hienoon uima-altaaseen. Siinä se on, joki on tie ulos. Jepi! Oh. Apua! Anna irrota köysi, ei enää ole vaaraa. Mutta tappajat alkoi syödä minut. Älä hulluile, ei siellä mitään tappajia ole. Irrota nyt se köysi, irrota. Jos niin sanot, mentiin. Apua! Kumpa, onko tämä se putous, josta vanhempiesi vene meni? On, mutta en näe venettä. Mennään tuonne alas katsomaan. Joka Iikka. Valmiina? Kas niin? Ei, pidä kaukana ne piikkiset räpyläsi. Aina sinä niistä valitat. Mutta kuinka ollakaan sinä olet se, joka niistä hyötyy, eikö? Ei me ainakaan tuota kautta päästä. Katsokaa, yritetään tuota kautta. Ja eikö vesi on kylmää? Lakkaa vitisemästä. No saatava, eikö? Miksi emme jätetä niitä rauhaa, Pomo? Mä haluan kotiin. Tällä kertaa ei pääse karkuun. Moro! Päästä irti, mä en näe mitään, sekä typerry. Jos mä irrotan, mä putoan! Anna palaa, Pomo! Nopeammin! Nopeammin!
Tässähän on porsareita. Hei, täällä on kuokka. Isän kiikarit. Luulen, että veljesi löysi heidät ja he kaikki pääsivät poistumaan. Sitten ne kai lähtivät etsimään sinua. Raunioilla he näkivät alkuasukkaiden jälkiä ja luulivat, etteivät koskaan näe sinua, mutta veljesi ei menettänyt toivoaan. Hän laittoi valokuvansa pulloon siltä varalta, että sattui sitten jonain päivänä löytämään vai mitä. Minäkin laitan kuvani pulloon ja heitän sen takaisin veteen. Ja jos vanhempani löytävät sen, ne tietävät, että olen kunnossa. Kas noin, pidä hyvää huolta siitä. Onnea matkaan, löydetään heidät. Se löytää perille. Tuo pulloposti on rohkea ja erikoisen älykäs, kuten minä. Seuraavassa jaksossa sankarimme kokevat uskomattoman seikkailun, kun he auttavat ystäviään kilpikonnia pelastumaan pelottavien krokotiilien kynsistä. I like the big forest, the
kilpikonna ehti piiloutua? En mä tiedä, ei sitä näy missään. No, sen täytyy olla täällä jossain. Meidän on löydettävä se. Tehdään sitä kilpikonnan lientä. Mihin tuo kivi lähtee? En mä vaan tiedä, pomo. Kävelylle metsään. Kävelevä kivi. Tomppeli, otetaan se kiinni. Hyvänen aika, näyttää siltä kuin kilpikonna Tomilla olisi vaikeuksia. Samaan aikaan Kimaroiden kylässä on kaunis aamu ja kaikilla on niin hauskaa. Alta pois, kaverit! Kuule, Tommi, miksi et sä ui jossain muualla? En mä voi, mä piileskelen harmaasuon krokotiileja. Miksi? Krokotiilit ja kilpikonnat ovat aina olleet tällä järvellä hyviä ystäviä. Me oltiinkin hyviä ystäviä. No aikojen alusta krokotiilit ja kilpikonnat ovat eläneet sovussa, aina auttaen toinen toistaan. Kaikki oli hyvin ja näytti siltä, että onnemme olisi ikuista, mutta sitten eräänä päivänä, kun olimme lekottelemassa rannalla ja katselimme, kun Krokorova laittoi muniansa hautumaan, 2 vierasta krokotiilia ilmestyi suolle. Mitä te oikein meinaatte? Veljeilette konnien kanssa. He ovat hyviä ystäviä. Mitä sä meinaat hyviä ystäviä? Konnat on hyviä ainoastaan keitossa. Jo. Maistetaan vaikka. Näyttää maukkaalta. Jam jam. Hei, uskaltakaapas koskea häneen. Toi opettaa sitä puuttumaan mun asioihini. Hei pomo, konnat karkaa. Kaikki ystäväni vangittiin. Vain minä pakenin ja se oli ihme. Hyvä, että onnistuit. Entä ystäväsi? Ei hätää, me kyllä pelastamme. Fill the balloon with hot air. We must check everything. So when we are floating up, it won't enter much. We fly through the air, just like adventurers. We cross the deep sea to reach the other side. Freddy, Freddy, Freddy. I am Tony. I am Frank. Freddy, Freddy, Freddy.
wash off your crocodiles. Pride slinking round our frames. Rolly will bust your teeth to send you on your way. Freddy, Freddy, Freddy. I am Thorny. I am fat. Freddy, Freddy, Freddy. I am Brownie, the champion. Freddy, Freddy, Freddy. I am Thorny. I am fat. Freddy, Freddy, Freddy. The revolutionary. Vapautetaan heidät nyt, kun vanha Kroko nukkuu. Odota, ei osuta! Noin, nyt se ei pysty enää meitä puremaan. Hei! Yksi, kaksi, yksi, kaksi. Hyvä! Hyppy! Paikka! Hei! Ei, onks kaverilla hauskaa vai? Kyllä, kiitos! Hei! Wow! Hei! Ui! Maukkaan näköistä porukkaa vai mitä sä tykkäät? Älä kuvittele turhia! Ota kiinni! Hei! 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 Au! Hei! Hei! Ruoka-aika! Sut nyt mä syön ekaksi. Jää, jää. Jää. Jättikö ne nyt meidät rauhaan? Jep, mä pelotin ne veks. Oh, jao! Wow! Jao! Hei senkin, hymipoika! Jätä mun lehdykieni rauhaan! Jätä se huomiseksi, siitä saadaan kiva jälkiruoka. Eikö syödä se heti? Ei, huomenna meillä on juhla-ateria. Jälkiruokana hedelmäsalattia. Pistä se lukkojetaan, ettei se pääse taas karkuun. Joo! Puhe meidän syömisestä. Eihän ne ollut tosissaan, eihän. Hei, mä olen kipeä! Mä haluan lääkäriin! Rauhoitu, Hanaa! Tulkaa tuohon eteen, saadaan kalteri. No niin, mennään. Mä olen eka. Hei, Paki, mä en maadu tästä. Kolo liian pieni. Ei vaan, sinä olet liian lihava. Tule pois siitä, niin saan toisen tangon poikki heti. Ei me pääse, mä olen jumissa. Annasko minä autan? Varo, Ana! Noin. Senkin typerä kalkkuna. Noinko sä pidät vahtia? Mä en ymmärrä, Pomo, kun ne aina löytää jostain apuvälineitä. No et sä Torvi ymmärrä. Bananin reposta. Ota se pois siltä. Noi naamat mä kierrän kaukaa niin kauan kuin mä elän. Anna, mitä sä luulet tekeväsi? Hylkäätkö ystäväsi? Ystäväsi jäi loukkuun ja sinun on pelastettava heidät. Mutta ne krokotiilitkin ovat siellä. En pysty pelastamaan heitä ilman apua. Joku on tulossa. Karjut! He saavat auttaa minua pelastustoimissa.
Seiste kaksi siinä. Mitä sä haluat? Katso vähän, kenelle puhut, senkin vanha torahamas. Se on ihan kypsää. Syödäänkö se heti? Pidä hampaasi erossa minusta. Älkääkä kuvitelkokaan syövänne minua. Lähistöllä on tuhansia kimaroita, jotka hyökkäävät käskystäni teidän kimppuunne. Mä en missään niitä. Et tietenkään idiootti, koska ne on naamioituneet. Naamioituneet? Anteeksi, mutta meillä on kiireellinen tapaaminen. Hetkinen, teette juuri niin kuin sanon tai ystäväni hyökkää kimppuunne. Olisi ihan kiva tehdä niin kuin sanot, mutta meillä on vähän kiire. Okei, me tehdään niin kuin tahdot. Kunhan lakkaa kisuumasta meitä savarosta, ne on kovin herkkiä, ymmärrät sä? Seuratkaa minua, älkääkä ajatelkokaan pakoa, muistakaa olette piiritettynä. All right, me ei yritetä pakoon. Hei, Paki! Mitä? Ana, onpa kiva nähdä sut. Tuli vapauttamaan teidät. Jos täällä on tuhansia kimaroita, niin kyllä on hiljasta. Mitä te siinä seisoskelette, vetäkää köydestä? Meidän pitäisi vetää köydestä vai? Ellette vedä tuhannet kimarat, jotka ovat piilossa, käy kimppuun, joten vetäkää. No niin, liikettä. Anta mennä, vetäkää. Kiskokaa komeammin kierrolaiset. Vetoa. No mikä hätänä? Eikö ole voimia? Vetäkää. Hampastahna mainos. Okei, voidaan lopettaa, se on mennyt. Krokotiili, mistä se ilmestyy? No mennyt, häivytään täältä. Aha, siinähän te olette. Tehkää niin kuin sanot, tai ystäväni. Missä ystäväsi mukavat? Minä luulen, että sinä valehtelet, olet yksin. Yksin. Ha, älkää naurattako. Katsokaa, tuolla on tuhansia kimaroita väijyksissä. Ai joo, pensas liikkuu. No niin, liiketä niveliin. Kivikabi, marssiin ja vikkelään. He, taitavat vapista niin kuin lehdetkin. Aika fiksusti vai mitä? Tämä puskatemppu onnistui oikein hyvin. 1, 2, pysähtykää! Tässä on suunnitelmani pakotunnelista. Tästä rupeatte kaivamaan. No niin, liikettä. Mitä vielä toijotatte? Me ollaan niin väsyneitä. Ei mitään valituksia. Mitä pikemmin tunneli on valmis, sitä nopeammin pääsette pois. Rauhoittukaa, tällä kertaa saan teidät ulos. Mutta kuinka? Tekemällä onkalon, joka laskelmieni mukaan tulee metsästä suoraan siihen, missä seisotte. Voi, taisi tehdä laskuvirheen. Ihan pienen. Lähdetään täältä, hei. Mehemiä kekkoja. Ana, hae nopeasti reppuni, se on tuolla. Tällä kertaa nappaa sun. Ei käy, herra hammastarha. Ana, repussa on vasara, lyö sitä sillä. En löydä sitä. Missä se typerävasara on? Hyvä, täällä on pari rullaluistimia.
Terve vaan ja sori, et mä oon vähän myöhässä. Hurraana! No mitäs tuosta? Tämmöiselle Nerolle se oli pikkujuttu. Anna päästä meidät nopeasti täältä, hän saattaa palata. Palata, laskeetko leikkiä? Tapa, jolla kohtelin sitä hammastahnamainosta takaa, ettei se näytä tällä kitaansa. Hei, puhuinkin juuri sinusta. Mikä hätänä? Unohditko jotain vai mitä? Tällä kertaa teen susta sosetta. Ei kannata, minä maistun pahalta. Mä sain kinkut kiinni. Hyvä, pistä lukkojen taa. Huomenna syömme ne kaikki. Meidän täytyy tehdä jotain, muuten ne syövät ystävämme. Aikana syö ystävämme. Oi ei, mitä me voimme tehdä? On jo aamu. Kohta ne tulevat syömään. Oka, toivoisin, että et muistuttaisi siitä. Huomenta, aamiainen. Taisitte nukkua hyvin. Aha. Minä en. Kun herätään huomenna aamulla. Okei, konnat ensin. Lapseni korjutuvat. Pienokaiseni. Kotkia. Joska. Menkää pois. Kiitos, ystävät. Kiitos, ystävät. Kiitos, ystävät. Ei kiitoksia ja meillä on vielä nälkä. Me ruvetaan syömään. Ettekä rupea. Heitetään ne pois täältä. Nyt! Anteeksi, että me tulee aikaisemmin apuun, Tommi. Älkää siitä välittäkö, pääasia, että olemme taas ystäviä niin kuin ennenkin. Mitä mietit, Anna? Mihin ne sorkkajalat joutui? Katso, tuolla ne ovat.
Katsokaa, eikö olekin somaa? Ne leikkivät yhdessä. Niin onkaan, ne leikkivät porsaa merkkaamista. Taida tietää pari porsasta, jotka taatusti toivovat, etteivät olisi kotoa lähteneet. I like the big forest, the flowers that grow, the trees so large and strong.